Nutriment by Rau valmistaa suomalaisia avainlipputuotteita kissoille ja koirille. Raakapakasteemme valmistetaan puhtaista raaka-aineista ilman säilöntäaineita. Ruoka kehitetään ja valmistetaan Kuopiossa samalla korkealla laadulla kuin tutut Rau-puruluut meillä Loimaalla. Reseptimme ovat ravinteikkaita ja biologisesti optimoituja. Tuotteemme on suunniteltu niin, että jokaiselle löytyy sopiva tuote, kaikenikäisille ja kokoisille. Valikoimaamme kuuluu 4 täysravintoa. Täysravinnot sisältävät kaikki lemmikkisi tarvitsemat vitamiinit ja hivenaineet ammattilaisten laskemassa suhteessa. Lisäksi pakastetuotteiden valikoimassamme on täydennysravinnoksi sopivia medaljonkeja, jauhettua lohta sekä naudan rusto- ja kylkiluita. Pussi kertoo selkeästi tuotteessa käytetyt raaka-aineet, käytön ja koostumuksen sekä sen kenelle tuote sopii. Pussin väri viittaa proteiinin lähteeseen, mikä tekee oikean tuotteen tunnistamisesta helppoa. Lisäksi suomalaisuus ja viljattomuus ovat selkeästi merkitty. Lihapulla on helppo valinta. Pienessä koossa olevat pullat sulavat nopeasti, pysyvät kasassa ja ne on helppo tarjoilla. Lihapullat on saatavilla myös isommassa 7,2 kilon pakkauksessa. Lihapullia on saatavilla aikuisille koirille 2 eri maussa. Nautakasvis ja kalkkunalammaskasvis, joista jälkimmäinen on kevyempi vaihtoehto. Kalkkunalammaskasvispullat sopivat usein myös allergisille lemmikeille. Nautakanakasvispullat ovat oiva vaihtoehto pienen tai keskikokoisen pentusi täysravinnoksi noin 6 kuukauden ikään asti. Kanalohipullat ovat korkean lihapitoisuutensa ansiosta hyvä valinta kissoille, jotka pitävät lajityypillisestä ruuasta. Pullat sisältävät kissalle hyödyllisiä omega-3, kasviskuitua, tauriinia ja karpaloa. Medaljongit ovat uudenlainen raakaruokamuoto markkinoilla. Kiekot ovat kohtuuhintaisia ja helposti sulatettavissa. 3 maistuvaa reseptiä tarjoavat vaihtoehdot moneen tarpeeseen. Esimerkiksi keventäjälle tai aktiiviselle koiralle lisäenergian tarpeeseen. Kanan kivipiirassa rasvapitoisuus on todella alhainen, vain 2%. Kaikki medaljongit sopivat myös kissoille. Pohjoismainen jauhettu lohi maistuu hyvin myös kissoille. Lohi on erinomainen luontainen omega-3 lähde. Naudan rusto ja kylkiluut ovat maukas ja lajityypillinen aktiviteetti koiralle. Valvo koiraa aina sen syödessä luita. Valikoimassamme olevat pullat ja medaljongit ovat saatavilla myös 7,2 kilogramman laatikoissa. Tuotteet ovat pakattuna yhteen sisäpussiin irrallisina tuotteina.